avuu. Ei oo kyllä nyt mennyt tänään ihan nappi, mutta onneksi Haba tulee kohta paikkaan. Tätä puhutaan vaan rakoon. Hei, lopetan tämän Svetlingin pelaaminen, niin menis maa. Häh? No me viittää heille. No feisit on ihan yhtä paskaa, sä tiedät sen itekki. No voi parempi se on kuin tämä. No si- itse siin vituttaa enemmän melkein. Mitä hettä nyt tää äijä? Ai vittu ja yläpi. Mitä vittua? Yks on ihan vittu heikko vittu, se ei kuollu saatana. Parasta, parasta, ai että. Huhhuh.